Energy Drink and Gum. Klikkaa plus.fi. Autot huoltaa plus pikahuolto ja öljyt vaihtaa Mobil 1 Express. Tervetuloa seuraamaan Lamborghini Blancpain Super Trofeo-ratasarjan kilpailukauden kolmannen osa kilpailuviikonlopun tapahtumia tänne helteiseen Etelä-Ranskaan ja sen Paul Ricardin radalle. Nyt ajettavissa 250 minuutin mittaisessa kilpailussa suomalaiskuljettajat Patrik Kujala ja Mikko Eskelinen taistelevat Pro Am-luokan palkintokorokesijoituksista. Lähdetään tästä suoraan tuonne ensimmäisen kilpailun lähtöviivalle ja katsotaan, miten suomalaiskuljettajien oikein näissä kapinoissa käy. Tervetuloa mukaan! Tähän tuli kuumissa olosuhteissa ajettavan kilpailukauden kolmannen osakilpailuviikonlopun ensimmäiseen lähtöön startataan suomalaisittain mehukkaista asetelmista, kun mäntsäläläinen Patrik Kujala starttaa paalulta ja peränsä hän saa aikaisemmat osakilpailut hallinnen tanskalaisen Dennis Lindin ja italialaisen Vito Postiglionen. Mikko Eskelisen autokunnan avausajovuoron suorittava sveitsiläinen Freddy Barth hyökkää oranssisella autollaan ruudusta 12 yhteensä 46 autokunnan joukosta. Niin sanotusti lentävällä lähdöllä suoritetussa startissa Pro Am-luokassa ajava Patrik Kujala saa parhaimman lähdön. Peräänsä hän saa Rolf Inationin autokunnan sekä sinisellä autolla ajavan Vito Postiglionen ja kultaisella kurvailevan Dennis Lindin. Freddy Barth onnistuu myös välttämään murheet ja taituroi sijalla 12. Nämä Etelä-Ranskan Paul Ricardin radalla ajettavat kaksi osakilpailua ovat Lamborghini Super Trofeo-sarjan 5. ja 6. Aikaisemmin nämä samat gladiaattorit ovat mitanneet paremmuuttaan Italian Monzan ja Englannin Silverstonen radoilla, joissa Lind ja Postiglione ovat keskenään ratkoneet yleiskilpailun paremmuusjärjestyksen ja Kujala sekä Mikko Eskelinen ovat taistelleet Pro Am-luokan palkintokorokesijoituksista. Kun sitten Romu on radalla, Supan Apskasava ja Basar Mardini ovat ottaneet osumaa ja molempien leikki jää kesken. Nämä 620 hevosvoimaiset traktoritehtailijan tuotteet eivät virheitä anna anteeksi. Kaikki kilpailijat mittaavat paremmuuttaan teknisesti identtisillä autoilla ja siksi autokunnat ovat kuljettajien vauhdin mukaan kategorioitu Pro, Pro M ja Amatööriluokkiin. Esimerkiksi Mikko Eskelisen autokunnassa nyt ruorissa oleva Barth on Pro ja Eskelinen Amatööriluokan kuljettaja. Näin ollen he ajavat Pro M-luokkaa. Vauhdillisesti Eskelisen ja Barthin ero tällä Paul Ricardin 5,8 kilometrin mittaisella radalla on vain 1,9 sekuntia, joten pienet on marginaalit, kun tässä hypätään Barthin jousille ja katsotaan skisastartti hänen silmin. Barth hieman nukkuu lähdössä ja siksi ero edellä meneviin venähtää heti sellaiseksi, että hän ei voi tehdä kilpailustrategian mukaista hyökkäystä. Barth on pitkän linjan autourheilija, joka tänä vuonna ajaa Eskelisen parina niin tätä Lamborghini Super Trofeo-sarjaa kuin muita valikoituja 24 tunnin kestävyyskilpailuja. Eskelinen ja Barth ovat tunteneet toisensa jo vuosia ja monien mahdollisuuksien jälkeen he nyt vihdoin jakavat ajovuorot kilpailuissa. Harmillisesti kuitenkin taso tässä Pro Am-luokassa on tänä vuonna kovempi kuin koskaan aikaisemmin ja sen myötä heillä on ollut tuskien taival päästä edes jäännöspisteille. Koska Apskasavan ja Mardinin kolarissa kilpurit muokkautuvat ajokunnottomiin tiloihin, niin siksi tuomaristo kutsuu radalle turva-auton, jotta autoista irronneet osat saadaan turvallisesti kerättyä radalta. Letka kerätään kasan ja Eskelisen autokunnan kilpailustrategia sulaa käsiin kuin jäätelöpuikko Etelä-Ranskan kuuman auringon alla. Barthin olisi pitänyt päästä karkaamaan palkintokorokkeelle haluavilta kanssakilpailijoilta karkuun, mutta nyt hänen ajovuoronsa menee turva-autoa seuratessa. 13 minuuttia myöhemmin kilpailu jatkuu ja Kujala ottaa uusinta yrityksen karkumatkalleen. Näissä 50 minuutin mittaisessa kilpailussa kaikkien autokuntien on tiettynä aikana käytävä suorittamassa pakollinen reilun minuutin mittainen varikkopysähdys, jossa kaksin ajavat vaihtavat kuljettajaa ja yksin vain hiukan nautiskelevat energiajuomaa ennen kilpailun jatkumista. Koska turva-auton perässä vierähti lähes varttitunti arvokasta kilpailuaikaa, niin varikkopysähdyksiä on odotettavissa tuota pikaa. Eskelisen autokunnalle turva-auto oli tällä kertaa myrkkyä ja unelma palkintokorokesijoituksessa on haihtumassa taivaan tuuliin. Aikaajojen merkitystä ei koskaan voi liikaa korostaa. Olipa kyse sitten Formula 1 tai vaikkapa rata SM-sarjan osakilpailuista, niin radalla mies miestä vastaan ajettaessa harvoin on edes puolivälin sijoituksista noustu samppakaljaa suihkuttelemaan.
Tästä elävän esimerkin on jälleen kerran antanut Patrik Kujala, joka siis Pro M-luokan kuljettajana johtaa koko kilpailua ennen kuin kohta varikkopysähdyksellä luovuttaa jakkaran itävaltalaiselle amatööriluokan tallitoveri Adrian Amstutzille. Kujalan johtoaseman salaisuus on aikayön paalupaikka, samalla kun tässä Ignition ja kultakuljettaja Dennis Lind varvaavat ulkokautta jo kierroksella hitaamman herrasmieskuljettaja Tim Richardsin. Ratakilpailujen suola on tiukat tilanteet. Tässä tsekkiläinen Roberto Pampatini sikka-ahneella ajolinjalla osuu puolalaisen Rafal Mikrutin kilpurin kylkeen. Seurauksena on osuma takakulmaan ja yleisön viihdyttäminen. Samalla kun varikkoikkuna on auennut ja kuljettajat voivat käydä suoriutumassa pakollisesta rastistaan. Kilpailun kärjessä Vitto Postiglione on kuvan ulkopuolella aikaisemmin käynyt tekemässä tämän toimenpiteen ja nyt Dennis Lind palaa varikolta niukasti hänen edelleen. Tässä ajetaan yleiskilpailun voitosta. Leipert Motorsportin Freddy Barth on saanut murhettomasti ajella omalla tasollaan ja saapuu tässä varikkopysähdykselle yleiskilpailun 7. sijalla. Minuutin mittaisen pysähdyksen aikana hänet kammetaan autosta ulos ja eskelinen istutetaan ruoriin. Mikon strategiana olisi yrittää pitää tuo Fredin saavuttama sijoitus, jossa onnistuttuaan myös kilpailulle asetettu tavoite, eli palkintokorokesijoitus olisi mahdollinen. Sitten nähdään ero ammatti- ja amatöörikuljettajan välillä. Patrik Kujalan autokunnan ruorissa oleva amatöörikuljettaja Adrian Amstutz sortui jarrutuksessa pieneen virheeseen, jonka myötä kultaisella autolla ajava tanskalainen ammattikuljettaja Dennis Lind kiittäen ja kumartain luikertelee ohitse yleiskilpailun uudeksi kärkimieheksi. Koska Pro Am-luokan kärjessä ajavalle Amstutzille yleiskilpailun sijoituksella ei ole mitään merkitystä, niin hän vain nautiskelee, kun pro-kuljettajat yrittävät painaa hänestä ohitse. Samalla Amstutz toimii tulppana ja Postiglione ei tahdo päästä ohitse ennen kuin Amstutz paineen alla sortuu toiseen ajovirheeseen ja ajautuu leveäksi. Näin Postiglione kiittää ja nousee toiseksi. Samanaikaisesti varikolla Mikko Eskelinen sylkäisee rukkasiin ja saa lähtökäskyn insinööriltään. Suomalaiskuljettaja palaa radalle yleiskilpailun 7. ja Pro Am-luokan 4. Tässä yleiskilpailun tilanne, kun varikkopysähdykset on suoritettu. Kujalan autokunnan Adrian Amstutz ei kuitenkaan johda, vaan on kolmantena. Lind johtaa Postiglione heti manavedessä ja Eskelinen sveitsiläisen Freddy Barthin kanssa 7., kun tässä sinivalkoisella autolla ajava Nicolas Armindo kipittää sisäkautta Eskelisestä ohitse ja pudottaa jyväskyläläisen 8. Mikko Eskelinen tuoreena miehenä radalla on seuraavaksi joutumassa hallitseva Pro Am-luokan mestari italialaisen Lori Spinellin hampaisiin samalla, kun kärkimiehet ohittelevat kierroksella hitaampia. Lindin matkantekoa hidastaa valkoisella autolla ajava Rolf Ignition ja sen myötä Postiglione on kuroutumassa takaisin tanskalaisen iholle ja siten jännitysnäytelmä kilpailun voitosta käy lämpöisenä. Mikko yrittää kyllä hyvin blokata pro-luokan kuskien etenemistä, mutta tässä hieman liian pehmeä ajosuoritus radan alkupään mutkayhdistelmissä avaa ensiksi Lori Spinellille mahdollisuuden ohitukseen ja vain hetkeä myöhemmin Rick Breuker sujahtaa samasta reiästä ohitse. Mikko sai tässä karvaan opetuksen siitä, että tilaa ei saisi missään kohtaa jättää tai muuten käy niin kuin nyt kävi ja sijoitus tipahti heti 2 pykälää. Näin käy myös tässä Rolf Ignitionille, joka takasuoran jarrutukseen tultaessa jättää blokkaamatta kultakuljettaja Dennis Lindia ja ammattimies ei jätä tilannetta hyödyntämättä. Lind jättää jarrutuksen piirun verran Ignitionia myöhäisemmäksi ja siten saa sisämutkaan paremman linjan. Ignition ei voi muuta kuin nöyrtyä ja sanoa adios. Hetkeä myöhemmin tämä samainen tilanne toistuu, kun Ignition jättää jälleen pienen raon ja toinen ammattimies Vitto Postiglione sukeltaa sisälle. Ignition ei näe Postiglionen hyökkäystä ja näin yhteen törmäys on välttämätön. Seurauksena on viihdettä yleisölle eli näyttävä spinnaus. Tuomarissa toteaa tämän olleen normaali kilpailutilanne eikä penaltteja yhteydenotosta jaeta. 9 minuuttia on kauden 5. kilpailusta ajamatta ja ruuhkaa on radalla. Lind kärkimiehenä painaa kultaisella autollaan karkuun ja Postiglione seuraa vanavedessä. Ohiteltavaa riittää. Kuten tuossa aikaisemmin kerroin, niin nämä Lamborghini Huracan autot ovat takavetoisia 620 hevosvoimaisia kilpureita, joita vauhdittaa 5,2-litrainen V10-moottori. Autot ovat Lamborghinin rakentamia ja myös valvomia. Näin ollen tiimit voivat käytännössä vaikuttaa vain ajokorkeuteen, rengaspaineisiin ja takasiiven asentoon. Tämä takaa sen, että kuljettajan ranteet ovat se, mikä vaikuttaa menestykseen, kuten tässä Mikko ei ehdi kissaa sanoa, kun tilanne on päällä.
Takasuoran jarrutukseen tultaessa auton perä lähtee alta ja eskelisistä tulee matkustaja. Karusellin pysähdyttyä tarkistetaan kompassin neula ja koska auton moottori jää käyntiin, niin tässä tilanteessa selvitään vain 5 sekunnin aikahukalla. Silti kovassa kilvan ajossa 5 sekuntia on kuin kalenterivuosi. Viimeiset kierrokset eivät tuo muutosta kärkitaisteluun ja maalilipulle saavutaan jälleen kerran tanskalaiskomennossa, kun Dennis Lind pokkaa kauden 3. voiton vain niukasti italialaisen Vitto Postiglionen nenän edestä. Martin Kodrik on lopulta 3. kiireisin ja Harald Siekelmitz 4. Patrick Kujalan autokunta oli maalissa 5. nopein ja samalla ProAm-luokan kiireisin. Eskelinen ja talitoveri Freddy Parts saapui maaliin yleiskilpailun sijalla 15 ja ProAm-luokan 7. Mikkoa ei jäännöspisteet juurikaan tyydyttäneet, koska tavoitteet oli asetettu palkintokorokkeelle. Alun kolarointi ja jarrut olivat tänään suomalaiskuljettajan surma. Turva-auto niin tuli lähdön jälkeen radalle ja pysyi varmaan vartin verran siinä. Ja meidän taktiikka meni sitten vähän niin kuin pylylleen, että ei päästy hyödyntämään sitä Fredin hyvää lähtöpaikkaa millään tavalla. Fredi on ihan ok ajon ja itse hyppäsin rattiin ja koitin pitää paikkaa ja puristaa kovasti, mutta oli vähän jarrujen kanssa ongelmia, jarrut lämpeni ja ABS-jarrut ei toiminut enää kunnolla loppuosalla stinttiä. Ja se johti yhteen spinnaukseen, ei tosiaan mihinkään osuttu, mutta kyllä se 10 sekuntia aikaa maksoi ja ei voi kauhean tyytyväinen kyllä kisaan olla. Paul Ricardin 2. ja kauden 6. kilpailun Eskelinen ja Bart starttaavat letkan puolivälistä, eli sieltä 26. Aika-ajoissa nopeinta kyytiä piti sarjaa menneen tullen tähän saakka hallinnut tanskalainen Dennis Lind, joka vierelleen saa todellisen yllätysnimen ProAm-luokan uuden kuljettajan Rick Breukersin. Edellisen osakilpailun hopeamies Vitto Postiglione ja 3. Martin Kodrik kyttäävät kakkosrivissä. Patrick Kujalan autokunta starttaa matkaan lähtöruudusta 14. Lähtö suoritetaan siis lentävänä, eli aika-ajojen tulosten perusteella lämmittelykierroksen päätteeksi järjestäydytään lähtö suoralle ja odotellaan vihreän valon syttymistä. Parhaimman lähdön saa Dennis Lind sekä Vitto Postiglione. Sen sijaan Rick Breukers ja Martin Kodrik olivat täysin unessa ja kanssakilpailijat menevät molemmin puolin ohitse. Eskelinen ottaa lähdön viisaan varovasti, samoin kuin Kujalan autokunnan Adrian Amstutz. Koska 5 osakilpailun jälkeinen sarjatilanne näyttää Eskelisen kannalta sellaiselta, että mestaruustaistelun kannalta nyt ajetaan niin sanotusti veitsi kurkulla, niin Mikko tietää, että pisteitä ei saa jäädä. Kaikki kuljettajat ottavat lähdön tarkasti ja kilpailumaineesta, kunniasta sekä ennen kaikkea tärkeästä sarjapisteestä on käynnistynyt vauhdikkaissa merkeissä. Jälleen kerran aika-ajojen merkitys nousee arvoon arvaamattomaan. Onhan täysin eri asia startata kärjen takaa ja ajella ruuhkassa kuin paahtaa tyhjää rataa eteenpäin. Annetaan tämän Mikko Eskelisen sisäkameran näyttää erinomainen esimerkki siitä, millaista on lähteä kilpailemaan ruudusta 26. Kuten tässä huomataan, niin varoa pitäisi ihan kaikkia, vaikka kuinka kova kiire olisi eteenpäin. Oikeaoppisia ajoilinjoja on turha hakea, koska tilaa ei yksinkertaisesti ole. Sitten letka alkaa pikkuhiljaa venyä ja jonoja muodostua, kunnes vastaan tulee mutka, jonne mennään kuin kauppakeskuksen parkkipaikalle kello 4 ruuhka-aikaan. Osua ei saisi kenenkään ja kolaroinnin uhriksikaan ei saisi joutua. Lisäksi ohitellakin pitäisi ja ketään ei saisi päästää itsestään ohitse. Kateeksi ei käy kilvanajajan ammattia. Sitten se toinen näkökulma, eli ajat kärjessä ja menet karkuun. Rata on puhdas ja pääset valitsemaan itse omat ajolinjasi, kuten tässä Dennis Lind vie letkaa ja Vitto Postiglione seuraa peesissä. Tuloslistaa kun luetaan, niin Mikko Eskelinen ajoi tämän ensimmäisen 5,8 mittaisen kierroksen 17 sekuntia kärjessä ajava Lindia hitaammin. Eli sen verran vaikuttaa lähtöpaikka, johon voidaan sitten lisätä nämä spinnailut ja peli on menetetty heti sen ensimmäisillä kierroksilla. Paul Ricardin ensimmäisen osakilpailun suuren 7. sijan pettymyksen jälkeen Mikko on syönyt käärmekeittoa ja painaa tässä brittikuskin Jake Rattenbyrystä ohitse. Leipert Motorsportin insinööri on laskenut, että ehjällä suorituksella palkintokorokesijoitus olisi mahdollinen, joten siihen Eskelinen tähtää, kun tässä Bonaldi Motorsportin Ricardo Veiran leikki jää kesken. Black Round Pirelli on päättänyt lähteä omille teilleen. Harmituksen määrä käy näissä kuvissa hyvin selväksi.
Myös Vera ajoi niin sanotusti veitsikurkulla, eli tämä keskeytys tarkoittaa sitä, että hän voi unohtaa mitallisijat, vaikka sarja ei ole vielä edes puolessa välin, samalla kun kilpailusta on ajettu yli 22 minuuttia ja varikkoikkuna on avoinna. Kuljettajat voivat siis tulla viettämään pakollinen minuutin mittainen varikkopysäydys ja vaihtaa kuljettajaa tai sitten vain jatkaa itsekseen matkaa. Mikko tulee varikolle heti ikkunan avauduttua ja hänen urakkansa näissä kapinoissa on paketissa. Ajovuoronsa aikana Eskelinen oli napannut yhden päänahan ja saapui kuljettajan vaihtoon siis siellä 25. Tästä edespäin tallitoveri Freddy Parthin olisi nopeasti päästävä baanalle ja napsimaan lisää sijoituksia. Kilpailun kärkitaiston kissa ja hiiri kilvana, jossa italialainen Vito Postiglione tulee varikolle ensimmäisenä, samalla kun Leipert Motorsport laittaa Eskelisen autoa valmiiksi Parthille. Kilpailun johtaja Dennis Lind on saanut kypäräpuhelimensa tiedon Postiglionen varikkopysähdyksessä, ja se tarkoittaa sitä, että nyt hänen olisi ajettava mahdollisimman nopeita kierroksia, jotta hänen johtoasemansa säilyy, kun hän käy tekemässä oman pysähdyksensä. Samanaikaisesti Barth on köytetty kulkuneuvoon ja insinööri antaa luvan syöksyä baanalle. Freddy palaa radalle yleiskilpailun sijalla 30 ja siitä sitten vain yksi kerrallaan kanssakilpailijalta poimimaan. Mitenkään helpporasti se ei tule olemaan, varsinkaan kun ajatellaan, että ensimmäisessä kilpailussa 15 sijaa riitti 7. korkeampiin Pro-Am-luokan sarjapisteisiin. Lisää haastetta Fredin suunnitelmaan tulee takasuoran oikealle taittavassa mutkassa, jossa italialainen Andrea Ceccato yrittää sisäkautta ohitse ja osuu sveitsiläisen sillä seurauksella, että yleisö antaa raikuvat aplodit tästä spinnauksesta. Barth on todella onnekas, ettei ratamuuri ole heti vastassa ja että tästä urheilusuorituksesta hän menettää vain 5 sekuntia ja yhden sijan, kun Dennis Lind tulee viettämään sitä pakollista 1 minuutin mittaista varikkopysähdystään. Siitä tiputuksella hieman energiaa juomaan massuun ja sitten keskittymään, miten saisi pidettyä näissä kuvissa sinisellä autolla ajavan Vito Postiglionen takanaan. Äsken Lind ajoi puhtaalla radalla karkuun ja nyt Postiglione yrittää saada etumatkaa kiinni. Kohta nähdään, jatkaako Lind kärjessä vai nouseeko Postiglione vihdoin piikkipaikalle. Sieltä sitä sitten tullaan. Lind palaa varikolta radalle ja Postiglione syöksyy lähtösuoraa pitkin. Lind tekee peliliikkeen ja menee hänen linjalleen ja näin pakottaa Postiglionen aikaisin jarrulle. Säännössä sanotaan, että yhden kerran saa kuljettaja muuttaa ajolinjaa radalla, joten tässä ei ollut mitään laitonta, kun sitten kuitenkin Postiglione ulkokautta suorastaan raivoaa Lindistä ohitse ja nousee kärkeen. Tämä on kilvan ajoa parhaimmillaan. Myös kärjen takana taistelu käy kuumana. Tässä saksalainen Rolf Inechenin sisäkautta ohittaa Milos Pavlovitsin ja nousee 5. Kuvan ulkopuolelta kerrottakoon, että Patrick Pujalan autokunta on siellä 19 ja Eskelisen autokunta siellä 18, kun ajamatta on vielä 15 minuuttia. Sitten nähdään kilpailun ratkaisu. Johdossa ajanut Postiglione on kärsinyt rengasrikon ja Lind heilahtaa ohitse kuin vettä vaan. Postiglione on joko ottanut osumaa radalla olevaan romuun tai fillari on kolahtanut kanttarin sillä seurauksella, että Lind pääsee jälleen pokkaamaan voiton. Koska Postiglionella on nyt edessään renkaanvaihto, niin hänen kohtalonaan on pudota tuloslistalla alaspäin. Tulikuuma 33 lämpöasteen keli aiheuttaa murheita keskittymiselle. Tässä Eskelisen tiimikaveri, nigerialainen Fine Bow Shanin, esittää piruletit ja hän myös tippuu tuloslistalla alaspäin. Samanaikaisesti Postiglione ilkuttaa kohti varikkoa ja toivoo selviävänsä renkaanvaihdosta minimalistisella aikahukalla. Toisin kuin nykypäivän Formula 1:ssä, on tässä Lamborghini-sarjassa kaikki radioliikenne kilpailijan ja tiimin välillä sallittu. Näin ollen Postiglionen tiimi on valmistautunut tilanteeseen ja odottaa uuden pyörän kanssa. Silti kun tätä kuvaa katsoo, niin nähdään, ettei tiimi ole tällaista yllättävää tilannetta harjoitellut ja paljon arvokkaita sekuntia menee hukkaan tässä hulinassa. Postiglione jatkaa ja palaa radalle siellä 6, samalla kun ajamatta on enää 2 minuuttia tällä Formula-mokuli Bernie Ecclestonen omistamalla entisellä Formula 1 radalla, joka nykyään toimii niin testi kuin kilparatana useille autoluokille kuin moottoripyörillekin. Esimerkiksi muutama viikko tämän kilpailun jälkeen tällä radalla ajetaan arvostettu 24 tunnin GT-autojen kestävyyskilpailu, jonne Mikon tallitoveri Freddy Barth osallistuu Leipert Motorsportin kuljettajana. Kun maalilippu häämöttää vain kierroksen päässä, niin Pro-Am-luokassa uusi tulokas Rick Preukers on viemässä täydet pisteet.
Pujalan autokunnalle olisi tulossa viidenneksi korkeimmat ja Eskelisen autokunnalle jälleen seitsemänneksi korkeimmat mestaruuspisteet, samalla kun tumman sinisellä autolla ajava Vito Postiglione yrittää kaikin näyttävin keinoin nousta takaisin kärkikahinoihin. Eskelisen autokunnan Freddy Barth on myös kiukkuisalla päällä. Kun hän tässä ensiksi napauttaa ohitse belgialaista tiimikaveri Sarah Bovystä ja sitten ohituslistalta löytyy italialainen Jacopo Faccioni. Tämä sisäkamera kertokoot sen Petter Sulbergmaisen sloganin Never Give Up. Ja tätä teemaa Barth suorittaa, vaikkakin lähtöruutu oli vasta 26. Nyt hän on siis yleiskilpailun sijalla 15 ja 6 Pro-Am-luokassa. Mutta kuten kaikessa, kaikki hauska loppuu aikanaan. 50 minuuttia kovaa kilpanajoa päättyy viidennen kerran tällä kaudella tanskalaisen Dennis Lindin voiton juhliin. Tällä kertaa Lindin voittomarginaaliksi kirjataan 10,9 sekuntia Martin Kodrikiin nähden. Harald Siekermits jäi jo 23,4 sekuntia ja Rolf Ineitsen 32,6 sekuntia Lindin ylivoimaisesta vauhdista. Rengasrikon kärsinyt Vito Postiglione saapui maaliin kuudenneksi nopeimpana. Suomalaisittain Patrik Kujala saavutti lopulta Pro-Am-luokan palkintokorokkeen alimman sijaan ja Mikko Eskelisen autokunnan oli tyydyttävä kuudenneksi korkeimpiin Pro-Am-luokan mestaruuspisteisiin. Toinen kisa ajettuna ja mä otin startin siinä kisassa. Ekoissa mutkissa oli pikkusen ahasta ja jouduin parin otteeseen vähän blokatuksi ja taisi osuakin vähän toiseen autoon siinä. Ja muuten oma vuoro ihan ehinä läpitte ja pystyttiin puolustamaan sijoitusta ihan hyvin. Freddy hyppäsi autoon sitten ja pystyi nousemaan muutamia sijoituksia siinä. Ja aika tiukkaa vääntöä oli myöskin hänellä ja hänelläkin tuli pieni semmoinen osuma, mikä johti spinnaukseen ja jonkun sekunnin menettämisen ajassa. Kisa päästiin kuitenkin maaliin ja saatiin pisteitä sieltä. Haastava oli, mutta nyt päästään sitten viettää juhannusta, kun juhannus vietti autoratissa, niin nyt päästään nauttimaan Madrockia juhannuksena. Kun kilpailukausi on puolivälissä, niin tilanne on tämä. Kujala johtaa vain pisteellä ja Eskelinen on kuudentena. Näin kaksijakoisiin sinivalkoisiin suomalaistunnelmiin päättyi tämä Paul Ricardin osakilpailuviikonloppu. Sarjan neljäs osakilpailuviikonloppu ajetaan heinäkuun lopussa Belgian Spaan radalla ja siitä koostelähetyksen näet syyskuun puolivälissä tällä samaisella MTV3 Max-kanavalla. Nyt kiitos seurasta ja helteistä kesäillan jatkoa. Madrock. Energy drink and gum. Klikkaa plus.fi. Autot huoltaa plus pikahuolto ja öljyt vaihtaa Mobil 1 Express.